Jaha, terve vaan. Torstakki pää uamua päivää, päivää ja uamua. Nyt on pakkas yö ollut tuuleksi. Kovat on kelit. Kun on kevyttä keittoa, on kovat keli. Täältä ulluuttamaan puuta, jos lähtee. On tappi otassa, minä kuvon tapilla kuvon hommaa. En tiedä tullut rakosta selvä eläessä mitään. Siitäpä se päivä valakin. Valkenee päivä kuin eilinen yö. Se minua lyö turpa. Rallati. Joo. Niin selvyyden vuoksi monet on ymmärtänyt tuon, kun minä kyykin tässä aina, jotta tämä ei mukaan vejää tämä hihna. Hihna vettää kyllä hyvin, mutta minä on isompia lohkoja viskon aina tuonne niin uudelleen halakkuimman. Kun on välillä semmosia, vaikka on 1/6 halakova tuo, niin silti tullaan välillä aina semmosia isoja, tai minun makku isoja lohkoja, big block, niin minä olen niitä sitten halakassut toiseen kertaan. Niin kun tässä on nyt semmosia, jotka voi melkein tuolla 4 halakovalla tehdä. Mutta esimerkiksi tämmönenkin, niin kun on noin oksanen, niin 4 halakovalla, kun tekköön, niin mä annan ehkä parraiden. Nämä saattaa tämä oksan kohdat nimittäin olla sitkeitä. Niin minä nyt sen takia niin minä kyykin tuolla. Ei sen takia, että tuo hihna ei vejä. Hihna vettää kyllä perfecti all right vettää hihna. Siinä ei ole tiukkoakaan. Mutta sitten tosiaankin tuo lohkoja viskona sitten lohkoperunat. Tullaan vähän, ei ole niin semmosia köntsiä, semmosia, kun saunan uuniin tullaan nuo, niin ne on sitten semmosia köntsiä poltto kuin isoja. Savuvaavat hirveen kauan. Niin. Pannoo vähän pienemmiksi, niin on paljon parempi. Sitten polttovaiheessa. Nyt ne pikkusen viepi aikaa tuossa. Mutta siinä polttovaiheessa sitten burning situationissa ne on sitten parempia. Aika jäisen tuntusta joka kohta jäisen. Hyvin kylmä eilissä iltana ja tuntuu, että nyt oppii tuulemaan. Katsotaan lähtekö tämä käynti. Tässä tuo akku on vähän se mitäs uusia melkein. Melkeinpä uusiksi menis akku. Akkumulaattori. Tällä tappi ei pysy otaksi. Sulleen lähti käyntiin. Otan massikan siihen ja kassi siihen, että kohta alkaa. Kohtahan toi jo haivuttaa.
Eiköhän se siinä. Panna tuo pyörimään. Eiku valssi soi ja se hiljaa soi. Ajan sen, mennehen, rallati rallati. Tämä on eka säkki. Lähtee vie pois ja syömään. Hervoro pitkiä rotkuloita on nuo osa noista puista. Niin kuin tuossakin, niin ei tässä pöydällä pysy. Joutuu pätkimään. Hankalaa tuommoinen käsitellä tuossa pöydälläkään on sitten. Ja paksuja on vielä. Siitä ne vähenee. Sahaillaan vaan, niin ne vähenee. Sahasta pitää viedä tuo akku. Akkulaturi. Joo. Tähän vielä tuonne lähtään syömään ruokaa.